Ja noin tossa. Niin, tänään me pelataan Robloxia, Escape Running Head ja tämän puhelimen ääni ei tule tähän videoon, vaan kun mun ääni tulee tähän videoon, mutta tämän puhelimen ääni ei tule tähän videoon. Mun ääni tulee tähän videoon. Mä yritin, mutta mä en pystynyt vaan laittaa tän ääni. Okei, pelataan tänään Escape Running Head ja part 1 tänään. Tänään nyt on part 1, okei. Ja lähetään nyt. Tuo on vähän vaikeet. Mä pelannut tätä ennen mun serkkujen kanssa. Oikeesti. Että mä oon oikeesti pelannut tätä mun serkkujen kanssa. Aina. Ne tykkää tästä pelistä. Mut mun pikkuserkku, niin se kuka tekee tuolelaulu, se yksi tuolelaulutyyppi, niin se tykkää Bakon. Hirveä paljon, että se aina pelaa Bakon. Aina tää tapahtuu. Aina. Voi hitsit. Okei, nyt te meet. Toi odottaa. Niin, pääs. Niinkin sait siitä, mä jo tiesin, että menit siitä. Noin, odottaa tosta ja mene siitä. Noin ja sitten bum, noin. Varo, ne odottaa mua. Eikä, tää on vähän vaikee. Kun mulla on tää pikku puhelin, niin sen takia se on vaan vaikee. Vähän vaikee. Haloo, minne toi tyyppi lähtee? Haloo, pois edestä. Joo, mä muuten hyppää näiden päälle. Ei ihminen. Voi hitsit ihminen. Tää ei oo big screen, sen takia tää on niin vaikee. On nuupi tästä. Miten tää asia hoidetaan edes niin paljon? Okei, mennään. Hop. Noi. Hop. Wap. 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 Okei. Lähdään. Bro. Okei, jaa. Mikä tää on? Joo, let's go. Pesio. Okei, katsotaan kuinka paljon. Zero kip. Bro, pitää sua vaivaa. Okei, lähdetään ihan sama. Taikka tästä ei tuu ääntä tästä puhelimesta, ja miksi mä pelaan. Aloittas. Yes. Älä kuole. Joo, meistä ovesta. Me tänne. Teitsi. Wap, noin. Sito alamalaka. Ei oo. Tää ei edes mun puhelin, tää on mun äitin puhelin, mun äitin vanha puhelin, kaikista vanhoin puhelin. Mun äitin kaikista vanhoin puhelin. Oikeesti. Mitä Tuo on mun äitin kaikista vanhoin puhelin.
Ihan oikeesti. Mun äitin kaikista vanhoin puhelin. Joo, sä tulet sieltä. Ja sinä tulet sieltä. Ja minä tiedän, että minä kuolen. Todia. Wii brr. Brr siskaba mitä Helsinki, welcome Helsinki ba. Kohta ehkä lopetan. Part 2 tulee sitten. Part 2 tulee sitten. Bro, meipai. Bro, miksi toi kuolee? Siis miksi nää kuolee ja miksi toi ei kuole? Hitsit. Tuo on reilua. Aina reilua. Bro, minne mä menen? Bro, mene sä ite. Yes. Okei, tästä tää level on helppoa. Oikeesti tää level on helppoa. Ui! Mun pitää päästä tosta reiästä. Tai jos mä osun siihen. Me! Ei. Joo, silti tää level on hiton helppoa. Piu, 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 piu. Pindidiudu, pindidiudu. Piu, piu, piu. Piu, pindidiudu. Zombie, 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 zombie. Zombie, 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 zombie. Zombie, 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 zombie. Bro, mitä? Zombie. Zombie, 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 zombie. Yummy. Niin. Totta kai 100. What the? Okei, level... kun mä voitan level 4, niin mä lopetan. Se part 2 tulee sitten. Kun mä voitan tämän levelin, niin sitten part 2 tulee. Joo, tää tyyppi pelkää, jos tuossa on 2 päätä päällekkäin. Päällekkäin? Mitä on päällekkäin? Päällekkäin. Haloo. Miksi mä respawnan vaan siis tähän koko ajan? Bro, mä tiedän, että tuolla on joku. Bro, miksi tää on niin helppo, että... Voi hitsit, älä osu siihen. Älä osu siihen. Mene sieltä turpiin. Bro, mitä hitsi tota vaivaa? Bro, tuu vaan tän. Bro, mä tiesin, että toi tulee. Bro, toi ei edes mahu tohon. Ei joo, bro! Mahuuks sä edes? Ei, sä et mahu. Ui. Joo, tää on vähän vaikee. Tää level. Tää on vähän vaikee. Kato, ne on vaan oottamassa. Ei. Niin! Noin ne on vaan ottamassa turpiinsa. Toi mä tarkoitan, että se on se vaikea juttu. Vetääkö vaan Jeesus mua tohon head? Jeesus, kiitos. Mä voitin siis stage 3. No nyt meidän pitäisi voittaa stage 4.
mä tarkoitin. Kun me mentiin äsken stage 3, mä luulin se oli 4. Hyppää vaan se, vetää vaan se päälle. Oi hell! Mitä hittoa? Mitä Mistä toi tuli, hä? Bro, missä toi tuli? Joo, ei kukaan voi seurata. Bradikin, mistä toi tuli? Voi hitsit! Bro. Mun mielestä se oli helppo. Mä painoin sitä! Ärsyttävää! Yes, yes, yes. Yeah, mamacito! Tiedän, että ei ollut. Bro, joku sanoi, että mä piarasen. En mä piarasen. En mä piarassa. Bro, mitä hitsiä, mä en edes osunut tää. Bro, kuinka paljon tyyppiä tulee hakkaa mut kohta siellä. Tuo on oikeesti helppo. On mä käynyt tätä välillä. Let's go! Ja nähdään sitten ehkä tänään uudestaan. Mä teen ehkä tämän jälkeen suoraan heti video. So, bye bye guys. Subscribea muista.